Hei, tää maksaa. Mä maksan. Maksat kokonaan? Joo, kaikki. Tervetuloa. Terve menoa. Tää on varmaan tosi jännä. Tää on todella jännä. Mä voin taata, että tän jälkeen ei oo enää mikään yhtä jännää. Terve menoa. 4 vuotta sitten mun muijani joutui epähuomiossa lehmien teurasautoon. Joo, vedän maamelaulu sitten. Mä vedän maamelaulu sitten. Mikäs Halloweeni tää nytten on? Tämähän on perkele jäässä! Se on jäässä! Pullotin tuon järveen ja myin lähdevetenäni virolaisille. Viuho! Tuo Viptonget tämän taviten laukkuja. Hyppäsit baaritiskille ja kusit baarimikon silmään. Niin, silleen sanoi baarimikkokin ja soitti poliisi. Eikö mä luulin, mennään hiihtää? Ja tänään Yrjö kertoimessa syömme lehmän paskaa. Mä en pysty enää, tää on vielä nimellään mun maku. Onko kuullut muuten Pietarin kalasaalista ikinä? Häh? Pietarin kalansaalis, onko kuullut? 95! Ei se minkään riitä! Keletti on heittänyt 98! Rastaräkistä saa vähän se. No linnoja! Pääskyset ei saa päivääkään!